Tervetuloa, niin tervetuloa. No, mun pitää saada harjoitella oikeasti. Tuli tähän teatteriin ajamaan tekniikkaa, mut isä sanoi menet esittämään isoa roistoa. Pääosaan en anna sekoittaa mun nuppi enkä ulkonäkö, joka on loistoa. Mä esitän näytelmässä herrasmies varasta juo viskiä. On aamutakki silkkii, viehättävä nainen kienää, mut en rakastaa. Timantit on ikuisia, mut rakastuminen sitten. No eikö tuo nyt ole vähän liian väkivaltaista? No nimenomaan. Mä röväkin koruja, mulla se on verissä. Naisista en ymmärrä enkä oikein välitä. Poikan kanssa illalla kun ollaan ihan kaljassa. Hauskaa me pidetään, ei kukaan meistä valita. Hän on suuri. Suurin! Hän on kaunis. Kaunis! Hän on parhain, paras päällä. Kyllä! Hän on outo. Outo! Hän on karne. Karne! Herrasmies, paras päällä. Näin on! Totta kai sä oot huomannut. Se vetää aina siinä reippaasti yli. Se on aina isotäidiltä Lealta. Siellä. Hellästi. Kiihkeästi. Sä suutelet sitä. Hän vaikutti kovin kiinnostuneelta. Onneksi mieheni ei huomannut mitään. Tätä minä en uskaltanut edes toivoa. Nyt minä voin oitis soseuttaa suunnitelmani. No, sano sit vaan, jos siinä on joku ongelma. Älä vaan muuta sitä mitään. Se vaaleet hiukset kuohuu niinku olut kuumassa tuulessa. Joo.